Nyt se alkaa. Mitä ajattelit, kun näit ensimmäisen kauden Ensitreffit alttarilla -ohjelmasta? Että ihanaa. Miksi haluaisit itse Ensitreffit alttarilla -ohjelmaan? Haluaisin löytää elämänkumppanit loppuelämäksi. Minkälaisen miehen toivoisit, että asiantuntijat sinulle löytäisivät? Rehellisen, mukavan, söpön, luotettavan, avoimen. Ulkonäköseikkoja? Poikamaisen. Ei luonteeltaan, mutta ulkonäöltä. Luonteelta vanha sielu, mutta ulkonäöllisesti poikamainen. Oi, toi oli hyvä. Kiitos. Tähän päättyy tämän illan haastattelu. Kiitos.